Joo, mä en oo kuvannut näitä satusita Luke-jaksoja hetken aikaan, koska mulla ei ollut ideoita, jos ollaan ihan rehellisiä. Mä oon kertonut niinku kaikki tällaiset merkittävät tarinat, mitä mulla on niinku mielessä tällä hetkellä ollut. Tai siis viime aikoina ylipäätänsä. Paitsi tämän näin, tää on mulla ollut pari kuukautta mielessä, mutta sit mä en oo kehennut kertoa tätä, koska mä tiedän, että nyt kun mulla ei ole tän jälkeen oikein mitään ideaa, niin mä en tiedä, että milloin seuraava jakso tulee, että kuinka monta kuukautta sitä saa odotella. Kerrotaan nyt tää ihmeessä tästä alta pois, niin saadaan pitkässä aikaa satu se Luke-jakso taas kasaan. Tosiaan tää tapahtui silloin, kun mä olin joskus ala-asteen puolessa välissä. Silloin, että mä väittäisin, että se on kolmosen ja nelosen välinen kesä. Mä en oo ihan sata varma tossa kyllä, mutta eikä se nyt oo mitään väliä. Kuitenkin tajuttu siinä ala-asteen puolessa välissä suunnilleen. Me oltiin menossa Viroon lomalle, serkkujen kanssa. Meidän perhe ja serkkujen perhe. Niin mä en oo oikeesti yhtään varma, että tää mun mielestä tapahtui takaisin tulla matkalla, mutta mä en oo ihan sata varma. Että kun me mentiin siis ihan niinku lomalle, että me mentiin joku päivä risteiltiin sinne Viroon, oltiin siellä joku tyyli muutama päivä, sitten tultiin takaisin toisena päivänä. Niin mä en oo itse asiassa yhtään varma, että kyllä mä väitän, että tää tuli takaisin, tää tapahtui takaisin tulla matkalla. Melkein varma, mutta en oo sata varma kuitenkaan tästä. Joka tapauksessa mentiin sinne. Se oli kivaa, nyt ei puhuta tästä lomasta silleen, vaan sitä matkasta, takaisin tulla matka, sovitaan, että se on takaisin tulla matka, ei sillä ole mitään väliä. Tosi, Luke, please, please. Voitko vähän keskittyä? Niin me tultiin takaisin sieltä. Mulla on kaksi serkkoa, jotka on niinku, tässä mulla on enemmänkin kaksi serkkoa. Nää kaksi serkkoa, kenenkaan mä niinku siellä olin eniten, niin ne on niinku mua 4 ja 5 vuotta vanhemmat. Niin ne oli totta kai paljon vanhempia silloin, ja ne pelas laivalla tosi paljon pelikoneita siis. Mä mentiin ihan mun mielestä Vikinglainen, ne oli niitä Puffin pelikoneita. Niin, ne pelas paljon niitä pelikoneita, molemmat oli hävinnyt siellä joku tyyliin 40 tai jotain tällaista, joku 50-40 euroa tai jotain tällaista, niinku tosi paljon. Mäkin totta kai pelasin silloin pelikoneita, koska siis laivalla ketä kiinnostaa, että minkä ikäinen on jo tälleen, sitä kukaan kysynyt koskaan. Niin, kyllä mäkin pelasin siellä, mut kun mä olin niin pieni, niin mulle se rahan arvo oli ihan eri, että mulle niinku jos mä heitin euron pelikoneeseen, se oli silleen, aah, tää euro on ihan liian paljon ja tälleen. Ehkä ymmärrätte kuitenkin, pienenä se raha on. Niinku rahan arvo on eri verran. Niin tosiaan mä olin pelannut jo ehkä varmaan joku 10 euroa tyyliin maksimissa, en mä muista. Mut silleen, mä en oo pelannut paljon, mutta se tuntui tosi paljon. Niin mä olin vähän silleen, että joo, en mä tiedä, haluaks mä pelata enempää, kun mä kuitenkin häviin nää, koska eihän näissä pelikoneissa koskaan ikinä voita mitään. Ja se serkuskin oli hävinnyt niin paljon jo. Mut siellä oli vielä yksi sellainen pelikone, mitä ne ei ollut kertaakaan vielä testannut, eikä siis kukaan meistä ei ollut pelannut vielä sitä, että kaikkia muita totta kai oli testattu, että joo, tää on tällainen pelikone ja tällainen, mutta sitä yhtä pelikonetyyppiä ei oltu testattu ollenkaan. Serkut oli niin paljon häviöllä siellä, että ne oli silleen, että oh, no, en mä nyt tiedä, haluuks mä testaa tätä näin, et Luukas, mitä jos sä testaisit vaikka tätä näin, eli kun, et joo, me ollaan hävitty niin paljon, että olisiko sun vuoro vaikka kokeilla tätä näin. Mä olin silleen, no joo, kaipa mä nyt voisin tätä kokeilla silleen, että en kerran tässä nyt edellä eletään, et jolo. Niin, mä laitoin 2 euroa siihen pelikoneen sisään. Se oli sellainen pelikone, niinku niitä Puffin pelikoneita, tiettäkö, niitä on useampia niinku käytännössä samoja pelikoneita. Mutta ne on jokaisessa, niissä on vaan eri niinku ne kuviot siellä ja niinku eri teema. Mutta on niitä samoja, niin sä saat valita, että otat sä yhden linjan, 2 linjaa, 3 linjaa vai 5 linjaa. Ne menee, mä muistan miten ne menee. Mut kuitenkin, ja jokainen linja maksaa sulle 20 senttiä. Ja siinä oli silleen, siihen aikaan se oli silleen, että joo, päävoitto 200 euroa on maksimissa. Nykyään se on mun mielestä laskettu, tai ainakin viimeksi kun mä kävin laivalla, niin se oli laskettu mun mielestä. Se oli vaikka 160 se päävoitto. Mut kuitenkin se oli päävoitto 200 euroa silleen. Mä olin silleen, aina mitäköhän mä teen, painoin sitä, otetaan ne 5 linjaa, sinne meni euro silleen siitä. Ja sit se pyöräyttää siitä ne jutskat, sieltä tulee 3 sellaista bonus, jotain, olisiko ollut kolikkoja niinku, et sellainen bonuskolikko, mä olin silleen, aah, no mitäsköhän tää sitten meinaa. Sieltä tulee silleen, jeep, sait bonuksen. Sieltä tulee bonus aukeaa sieltä, siellä on silleen 5 arkkoa, valitse arkku. Mä olin silleen, no, kokeillaan 4 tyyli, se 4 siitä, tai mä väittäisin, että se oli 4, mä olin silleen, taas niinku, ihan sama voisin huijattaa, että ihan täysin, että mä valitsin 4, vaikka en niinku, taas mä niinku keskityn tähän näin, et joo, ei, mä oon varma, että oliks sen alueen, ketä kiinnostaa, luukin niinku, pam, no joo. Niin kuitenkin, mä olin silleen, aina, että tää 4 tosta noin. Sieltä aukee se arkku, mä olin silleen, luen siitä silleen, voittosi, 160 euroa. Sitten mä olin silleen, mitä? Siis, onks tää nyt joku ihan vitsi tai jotain? Mä olin siis, eka niinku mä olin luin silleen, voittaisi 160 euroa. Hetken aikaa meni vähän niinku rekisteröidä aivoista, tiettäkö silleen, et
niinku... Oh, siis voitaisiin 160 euroa, hetkinen, mitä? Et niinku pitää ottaa suurennuslasia esiin ja katsoa oikein silleen, mitä 160 euroa, mitä? Sitten mä olin hetken aikaa silleen, ei tää nyt voi oo, mikä tää juttu on, joku trollaa mä tosi pahasti. Sitten, mut siinä vaiheessa kun tota, siellä näkyy silleen, joo, sinne alakulmaan tuli silleen, kun sieltä näkyy tyylisiä saldoja, kuinka paljon sä oot laittanut sinne koneeseen. Niin sieltä näkyy 160 euroa, tai 161 euroa siinä kohtaa, niin mä olin silleen. Siis onks toi oikeesti 160 euroa? Serkut oli siinä vieressä kattunut, oli silleen, ei oo toden, ei tää jätkä, joka on pelannut ehkä 10 euroa edessä, niin voi voittaa tää 160 euroa, kun molemmat oli joku 50 euroa häviöllä siinä kohtaa, ja tälleen oli silleen, ei oo mahdollista. Siinä vaikka mä painoin voiton maksun, niin siis ensinnäkin pelikoneessa ne kaikki tulee kolikoina, joka on niinku, se oli niin tuskaa se oottelu siinä, kun painaa voiton maksun, niin se kiinnisi varmaan 2 minuuttia, et sit tippuu kakkosen kolikon silleen tin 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 2 minuuttia tolleen on silleen tässä on ihan heitosti rahaa, mitä? Ja tälleen, niin mä olin silleen hetkinen, tää on ihan niinku saa epärealistinen olo, et niinku mitä tässä just tapahtuu? Ja sit kolikoita vaan kiinnisi, tin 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 jatkuu ja jatkuu. Siin tuli hirvee kasa, se niinku täyttyi se koko laari suunnilleen, mikä siellä oli siinä pohjalla, et se on niinku ihan reunaa myötä tyyli täynnä. En siis oikeesti, mä liioittelen ihan törkeen paljon, mutta kuitenkin. Voitte kuvitella, että käytännössä kakkosen kolikoina varmaan kaikki taisi olla. Saisi olla kokonaan kakkosen kolikoina, niin voitte kuvitella, että se on 82 euron kolikkoa. Niin se on aika järkyttävä määrä. Niin sit mä olin silleen, mitä mä saan tungettu yhtään mihinkään, että eihän nyt lompakossa riitä tilaa ollenkaan tolleen, niin mulla oli silloin lippis, niin mä otin sen lippiksen tota, heitin siihen ja kaalasin ne kolikot siitä siihen lippikseen. Se lippis alkoi painaa ihan hitosti. Se oli silleen, että mun piti niinku pitää sitä molemmista päistä kiinni, koska muuten se olisi niinku valahtanut, tiettäkö, silleen, että ne olisi tippunut ne kaikki kolikot lattialle. Niin mä pitää sitä niinku kahdessa kädessä kiinni, lähin kantaan sitä, niin sit siellä oli vielä joku sellainen tota, siellä oli joku sellainen paikka, mihinkä sä pystyt, jos sä heittelit kolikoita sinne, niin sit se muutti ne sulle seteleeksi tyyliin. Se oli vielä silleen jonkun infopisteen vieressä tai jotain, niin mä kävin tottakai nakkaamassa kaikki siihen, että tottakai mut haluun ne seteleitä, enkä mitään kakkosen kolikoita kantaa täällä ympäriinsä. Jossain se hakeli muovipusseissa, kävele himaa muovipusset täällä kakkosen kolikoita. Niin ei ehkä kuitenkaan silleen. Niin, mä heitin ne siihen, niin silloin meillä piti pyytää tota mun täti justiin siihen messiin, vaan silleen, että se näyttää silleen, että se olisi voittanut rahat, kun siinä on niitä henkilökuntaa siellä. Sellaisessa infopisteessä, käydään se kattoo siihen, kun siinä on sellainen ala-asteikäinen jätkä silleen kolikoita heittää hirveen kanssa sinne, että oot sä pelannut tota, aina sä pelikoneita vai pikkusen jätkä, hei, ootko? En oo. Niin, että piti pyytää se täti justiin sen takia, että se näyttäisi vähän siltä edes, että joku olisi niinku, joku täysikäinen olisi pelannut niitä. Mut joo. 160 euroa tuli voitettua, se oli kyllä aika sellainen mitä fiilis, mutta olisi kyllä hullun siistiä, tää on vaan niinku miellyttävä, nyt kun ajattelee pelikoneita, niin jäi kyllä silleen hirveen positiivinen fiilis pelikoneesta, että ihme, että mä en oo mikään pelikoneaddiktit kuitenkaan, et joo, kiitti kun katsoit, tykkäsit lisää. Joo, en mä tiedä ottaako se tilaaminen nyt yhtään, kun mä tiedä milloin ne tää on tulos lisää. Mut joo, saattaa laittaa kommentteihin, jos te olette voittanut pelikoneessa jotain isoa, tai jos te olette ylipäätänsä olette voittanut tai jotain. Kaikki nyt on voittanut jotain, mutta onko siellä niinku tässä isoja voittoja tullut tai jotain vastaavaa. Mut joo, ei mulla on muuta, mun poissa olisi vaan, että moikka moi!